Tässä on iltapäivällä paljon puhuttu nyt eteenpäin menemisestä. Sote-työ tuo oman hässäkkänsä tähän jo muutenkin pirstaleiseen palvelujärjestelmään. Tuntuu, että käytännöt on mitä moninaisemmat ympäri Suomea. Mutta jotenkin tuli semmoinen fiilis, että kyllä tässä ollaan parempaa kohti menossa. Jenni puhui ihanasti yhteistyöstä ja sä oot siinä ihan oikeassa, että yhteistyötä tarvitaan. Tarvitaan myös halua. Se on hirveän tärkeää, että meillä on halua tehdä paremmin. Ne on niitä valintoja, mitä me voidaan oikeasti tehdä. Kehittää palveluita paremmaksi ja pyrkiä kohti parempaa. Nämä on nyt toiset verkostopäivät ja nämä on nyt melkein ohi. Ensi vuonna on sitten viimeiset tämän hankkeen puitteissa järjestettävät päivät. Ja ne on Kuopiossa. Nähdään siis siellä. Mitä tähän vielä voisi sanoa? Airilla saattaa olla. Hän on niin tehokas. Kyllä, ja näiden päivien järjestelythän suunnittelu aloitetaan jo hyvin pian, ja niitä sitten, kuten näitäkin, ja Airi ja Taina on siinä ollut paljon mukana, niin rakennetaan yhdessä. Kiitokset kaikille verkossa seuranneille, luennoitsijoille, osallistujille, tutustumiskäyntien järjestäjille, A-klinikkasäätiö, Sovatec, seuratukuntaopisto, tukikohta, HDL:n hoiva, THL, kaikki. Nähdään Kuopiossa. Kiitos.